Thank you.
Yes, yes. Ei niin paljon tarvitse koheltaa nyt. Mutta onhan teitä kaksia. Eikö se riittää koheltamiseen? Puusesta. No ei oo enää puutetta kuin pidossa sitten. 400 kullamaa ajan. Mutta se on kuitenkin, eikö se on vähän niinku järeemmin? Järempi vehje se kuudessa. Vesi on vissi. Nämähän on periaatteessa samat autot nää. Toi Tratoni ja tää Dyppeli. Se on pitempi pohjalevy tuossa Tratonissa ja pitempi kuvilarvat ja eri kova. Joo joo. Onko ikkarit samat vai? Ne on vaan eri ase kiinnityskohdissa. Niin ja varre. Okei. Okay.